vähän raulle. Onko se niin? Ei, sä voit istua. Istu vaan. Joo. Nyt on outo ilmapiiri ja kaikki on ihan oudon näköisiä. Niin. Voitte kysyä, että saako hän sitä nimeä nyt olla? Voitaisko me mennä eteenpäin? Minä tiedän jotain, mitä te ette tiedä. Joo. Ollaanko valmiita? Joo. No niin, aloitetaan sillä tutulla ja hyvin ajahammasta kestäneellä virrellä Jumalan kämmenellä. Jumalan kämmenellä ei pelkää lintunen. Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille tilaa riittää, kaikille paikkoja on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Jumala meitä kutsuu nyt suojaan turvaisaan. Jumala meitä kutsuu ja kantaa voimallaan. Milloinkaan ei hän hylkää, lastensa kanssa hän on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ensin onnittelut tästä lapsesta. Kiitos. Mä joskus aikanaan sain sellaisen ajatuksen, että tässä on kaksi erilaista pyhää asiaa, jotka toisaalta kuuluu samaan. On se, että on syntynyt uutta elämää. Meillä on niin kuin kaikilla sellainen jonkinlainen ikään kuin tietoisuus siitä, että elämä on niin suojeltava ja elämä on pyhää. Ja sitten on vielä tämä kasteen mysteeri, jonka kautta Jumala, joka on pyhä, ottaa omakseen tämän lapsen ja se on tämän toimituksen tarkoitus. Ja sitten tässä samalla voimme niin kuin rukoilla mielessämme kaikkia niitä toiveita, joita meillä ehkä olisi Jumalalle lähetellä tämän lapsen ja tämän perheen niin kuin puolesta. Eli kristitythän rukoilevat perinteisesti itsensä puolesta ja sitten lähimmäisen puolesta myöskin. Ja jos meillä on jotakin sellaista taivaan-Isälle tänään juuri tässä asiaa, niin se varmasti sinne välittyy, vaikka minä näitä rukouksia tässä johdankin. On erittäin mielenkiintoista tietenkin se, että mikä nimi annetaan ihmiselle, kun hän tulee tähän maailmaan. Ja siksi hyvä kysymys onkin se, että minkä nimen olette antaneet lapsellenne? Me ollaan päätetty antaa hänelle nimeksi Venla Elea Rauhala. Ja tahdotteko, että Venla Elea kastetaan kristilliseen uskoon? Joo. Kysyn vielä teiltä ja sitten kummilta tässä, että tahdotteko yhdessä seurakunnan kanssa huolehtia siitä, että hän saa kristillisen kasvatuksen? Ja koska yksi kummi puuttuu, niin hän on nyt siinä tilanteessa hän on estynyt, hän on silti ihan oikea kummi. Se, että häneltä ei tätä kysymystä nyt kysytty, niin se on hiukan sivuasia, vaan että on kaksi kummia, jotka on suostunut antaa omaa aikaansa tämän lapsen hyväksi. Ja mikäpä sen arvokkaampaa, mitä voi toiselle ihmiselle antaa kuin aika.
Eli se, että kummin tehtävässä on minun nähdäkseni hyvin olennaista se, että minä olen se ihminen, jolla on aikaa tälle lapselle katsella osallistua hänen leikkeihinsä ja yrittää olla siinä niin kuin läsnä. Ja vaikka monilla meistä on ne omat arkiset huolemme, niin se, että antaa aikaa, se on todella hienoa. Ja vielä siitä kummin tehtävästä sen verran, että se on aina semmoinen hiukan, voi olla välillä semmoinen olo, että ei tuo kummilapsi nyt oikein ollenkaan kiinnostunut juuri minusta. Ja mulla on 3 kummilasta itselläni ja hyvin erilaista menestystä on tullut. Niin sitten mä ajattelin, että ehkä mun pitää olla vaan kärsivällinen, että kun se sitä kasvaa, niin siinä voi olla, että tulee niinku ihan erilaista suuntaa siinä niinku lapsen toiminnassa ja se sitten ehkä myöhemmin voi olla hyvinkin läheinen suhde, jos ei heti ole. Nyt piirretään ristinmerkki. Ota pyhä ristinmerkki otsaasi ja rintaasi merkiksi ja todistukseksi siitä, että ylösnousut Jeesus Kristus on sinut lunastanut ja ottanut opetuslapsekseen. Armollinen Jumala on poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden vapauttanut sinut synnin, kuoleman ja pahan vallasta. Antakoon hän sinulle voimaa joka päivä